Arjen kiireiden keskellä on välillä hyvä pysähtyä pohdiskelemaan historiaa. Harva tulee miettineeksi, että elämä on kokoonpantu enemmän vainajista kuin elävistä. Jokapäiväiseen elämäämme vaikuttavat tavalla tai toisella kaikki tähän mennessä eläneet henkilöt ja heidän tekonsa. Lahti on väkiluvultaan Suomen 8. suurin kaupunki. Sykkivä ihmiskeskittymä kätkee sisäänsä monia mielenkiintoisia henkilötarinoita. Tutustukaamme niistä joihinkin. Kivenheiton päässä keskustasta, täällä radiomastojen juurella sijaitseva Lahden vanha hautausmaa, kertoo osaltaan kotikaupunkimme syntyhistoriasta. Moni täällä lepäävä henkilö on edesauttanut vanhan kauppalan kehittymistä hyvinkin vilkkaaksi kaupunkikeskukseksi. Mennäänpä katsomaan. Emanuel Sirkkunen oli perustamassa Lahden sahaa, joka olikin tärkeä työnantaja 30-luvulla. Lahden saha työllisti keskimäärin noin 230 miestä ja 75 naista. Lahden sahan yhteydessä oli myös Suomen ensimmäinen puujauhomylly. Tämän muistomerkin takanani on laatinut akateemikko Väinö Aaltonen. Hautausmaan kehnon suunnittelun takia Emanuel Sirkkusen muistomerkki jää ikävästi pankinjohtaja Knut Vuorimiehen muistomerkin varjoon. Tämän muistomerkin on tehnyt Veikko Leppänen, joka oli 50- ja 60-luvuilla tunnettu suurmiesten muistomerkkien tekijä. Hänen käsialansa on muun muassa Mannerheimin ratsastajapatsas. Syvemmällä hautausmaalla lepäävä kapteeni ja hovineuvos Abraham August Fellman siunattiin Lahden kaupungiksi perustamisen jälkeen 1912. Hänellä oli tärkeä rooli Lahden kehittymisessä 1800-luvun lopulla. Fellman perusti Lahden ensimmäisen kansakoulun ja oli mukana tukemassa kansanopiston toimintaa. Lahden kartanon omistaja Fellman oli myös tärkeä teollisuusvaikuttaja ja hän oli mukana perustamassa Lahden polttimoa. Fellman omisti myös Lahden höyrysahan, jonka paikalla sijaitsee nykyään kuuluisa Sibelius-talo. Politiikassa hän oli mukana edustamassa talonpoikaissäätyä valtiopäivillä. Kaupunkikuvassa hänen nimensä näkyy yhä Fellmanin puistossa sekä kirjastorakennus Fellmaniassa. Hautakivessä on kuvanveistäjä Yrjö Liipolan vaikuttava kasvoveistos. Hukkumalla kuollut kirjurin poika Carl William Anderson on ensimmäinen tänne kätketty vainaja. Haudan lepoon hänet laskettiin 15. heinäkuuta 1894. Sittemmin Lahden vanhalle hautausmaalle on mahdutettu kaiken kaikkiaan noin 6700 vainajaa, osa tuhkana uurnissa. Täällä pohjoispuolella kiinnostavana erikoisuutena sijaitsee presidentti Paasikiven isän siskon hauta. Kerrotaan, että aina Lahdessa vieraillessaan presidentti kävi laskemassa kasvatusäitinä toimineen tätinsä haudalle kukkalaitteen. Pääkäytävän oikealla puolella nukkuu Knut Lagerstam ja hänen sukunsa. Knut Lagerstam oli tunnettu 20- ja 30-luvuilla taidostaan korjata silloin harvinaisia henkilöautoja. Lagerstam olikin teknisen ajan edelläkävijä ja uran uurtaja.
Hautaa koristaa Mauno Oittisen vuonna 1938 veistämä viehättävä nainen. Tunnettu lahtelainen teollisuusvaikuttaja Kaarle Helenius ja hänen vaimonsa nukkuvat ikiuntaan tässä suuressa perhehaudassa. Merkittävinä lestadiolaisvaikuttajina tunnetut Heleniukset perustivat suuren Sinuhe-leipomoliikkeen. Hiihtomonon kehittäjän, kenkätehtailijan Jussi Monosen hauta kuuluu niin sanotusti suuriin hautoihin. Haudan päällä seisovan naispatsaan on tehnyt kuvanveistäjä Veikko Leppänen. Hautausmaan keskeiselle paikalle on viimeinen leposija pedattu Lahden ensimmäiselle pormestarille Otto Lyytikäiselle ja hänen perheelleen. Vuonna 1952 kuolleen Lyytikäisen perhehauta kuuluu hautausmaan vanhimpiin. Olihan Lyytikäinen ennakoivana miehenä heti vapaussodan päättymisen jälkeen ostanut tämän palstan suvulleen. Noina aikoina perhehauta voitiin ostaa tietyille suvuille, vaikkei siihen ketään olisi sillä hetkellä haudattukaan. Kautta aikojen on yritetty ratkaista suurta kysymystä. Mitä seuraa kuoleman jälkeen? Jääkö meistä jälkeen muuta kuin koiran putkea puskeva mätänevä ruho? Olisi siis hyvä välillä pysähtyä miettimään, mitä merkittävää meidän sukupolvemme jättää jälkeensä.